Te saatattekin muistaa edellisen videon, jonka mä tein Jaakosta. Terve! Kuka moi siellä oikein on? Ai kuinka? Pikkupoikien kanssa pelaat täällä näköjään Fortnitea vai mitä sä oikein teet? Et nyt mä oon tässä niinku taas viihdyttämässä sua seuraavat pari minuuttia sun tylsältä elämältä. Tänään me tosiaan katsotaan yhdessä Jaakon parhaita rageamisia, koska kuka nyt ei nauttisi toisten kaljujen apinoiden raivon seuraamisesta. Tai no, normaalit ihmiset ei varmaan nauttis, mutta kukapa semmonen haluisi olla. En mäkään olisi äänittämässä tätä videota kello 4.30 aamulla, jos mulla olisi kaikki päässä ihan ok. Ja sori tosiaan, jos täällä vähän kaikuu, kun mulla ei oo niinku huonekaluja, mä oon vaan hikikomerossa, niin mut mennäänpä ekaan rageen. Vitsi, toi homo tulee sieltä. Tossa ei pääse minnekään. Vitsi, homoa. Homo on kyllä silleen vähän huono haukkumasana, et se ei niinku silleen oikeestaan oo mitenkään negatiivista. Toisaalta kyllä mäkin oon haukkunut ihmisiä homoksi, kun onhan se aika läppää. Ei sit voi kukaan niinku suuttuu. Kaikki, jotka ei oo tilannut mun kanavaa, on likasia hinttejä. Tilais jo! 5 tilaajaa enää, niin 93K. Hanki elämä, Urpo. Siis kelaa, jos Jaakko mättäisi tätä turpaan tolla nyrkillä. Kelaa nyt, kuin paljon toi sattuis. Sit tätä roskapeliä. Toi on niinku niin sairas homo, että toi pitäisi niinku telottaa tonne aukiolle. Noin tyhmä pelaaja on niinku täällä Champion Leagueessa. Toi ei niinku mitään järkeä päässä. Sillä on yksi aaraa siellä, onko siellä niinku joku ihan mielisairas niinku tuolla perässä. Mä nyt en ookaan mikään kunnon Fortnite-gameri, mutta täytyy kyllä sanoa, että jos mä näkisin jossain pelissä jonkun vaan juoksemassa ilman asetta, niin kyllä mäkin olisin varmaan käynyt hakemassa sen helpon tapon pois sieltä. Ihan surkea pelaaja. Kuulitteko? Jaakolta melkein lipsahti, että pelaaja olikin huono. Ihan surkea pelaaja. Onneksi kyseessä olikin surkea pelaaja. Sillä on niinku mitään älyä päässä ollenkaan. Juoksee yhden hikisen aseen kanssa perässä niinku. Se voidaan niinku teurasta tonne aukiolle. Sillä on niinku yhtään mitään muuta kuin pari panosta lippaassa niinku, ei mitään muuta. Toi oli niinku niin tyhmä pelaaja. Ei ole mitään järkeä. Ihan surkea pelaaja. Jos kyseessä todellakin oli niin huono, tyhmä ja suorastaan homoseksuaali pelaaja kuin Jaakko väittää, niin miksi Jaakko sitten kuoli hänelle? Luulisit oikeesti voittavansa. Muistakaa, että Jaakko sanoi näin. Tää ihmettä tätä roskaa! Nyt olemme saapuneet viimeiseen rageklippiin, mitä mulla on Jaakosta. Joten jos sä tykkäsit videosta, niin jätä like ja tilaa kanava, niin sä näet ehkä tulevaisuudessakin tämmöstä eeppistä kontenttia. Tulevaisuudessa mä viihdytän sua taas pari minuuttia. Woo! Ja toivottavasti pian mä jaksaisin käydä ostamassa huonekalui, niin täällä ei kaikuis niin vitusta. Te ootte niin sairaita ihmisiä oikeesti. Mä voin onnitella teitä. Te ootte niin sairaita ihmisiä, nää trollit, jotka on täällä. Te ootte niin sairaita. Te ootte niin paskamaisia paskoja. Satana paskat! Satana paskat! Jaakko on vihanen. Varokaa, pojat, tai se bännää teidät chatistää. Hui! Jaakko on vihanen! Mä en enää ikinä striimaa teille paskoille. Mä en tiedä, johtuiko se tästä klipistä, mutta mun mielestä Jaakko ei striimannut ihan vittu pitkään aikaan. Eikö se oikeesti lopetti? Te ootte niinku niin paskamaisia paskoja. Mä en oo Suomessa niinku ikinä kohdannut tollasia paskoja ikinä. Niinku, kuka teitä oikein kasvattaa? Te ootte niinku niin sairaita paskoja. Suomi on täyttä paskaa, niinku näette. Ihan täyttä paskaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin loppui Jaakon viimeinen livestriimi. Kiitos Jaakko kaikista rageklipeistä ja hyvästä kontentista. Mä ainakin odotan sua ilomielin takaisin, mutta tää video oli tässä. Kommaa kommentteihin, jootko jogurtin mukista vai kulhosta. Moh! Sit kun tempas paperille, niin kyllähän tuli. Hyvä, että yksi paperi riitti justeus riitti yksi paperi, ettei fuskaa käsille. Ettei fuskaa sormille sitten, kun sitä tulee. Sit kun sitä tulee, niin sitä tulee kunnolla.